10 sekunnin taulu on näytetty, valot syttyy. Ja lähdetään liikkeelle. Kohtahan lähtee sitten tulee tässä vaiheessa sisäpuolella viivan ja sitten Pasuri ajautuu tuonne vallin ylitse kaataa autonsa viivan kakkospaikalla tässä vaiheessa. Kolmonen kolmospaikalla, 224 Huttala on nelospaikalla jo enää. Huttala nousee tälle yhä neljänneksi. Huttala jää viidenneksi kuudentena Honkala. Ja se viitikko on tehnyt nyt nousua, on noussut tuolta D-finaalista, ensin sijoituserästä D-finaaliin, D-finaalista C-finaaliin ja tällä hetkellä Jante Viitikko johtaa finaalia ja kilpailija 174 Joni Korhonen pilppi lähtö. Eli Korhonen on maaliin saapuneesta viimeinen. Viitikko tekee tosiaan nyt aikamoista nousurahkaa, mikäli nyt maaliin tullaan tässä järjestyksessä. Ja viitikko on menossa verstafinaaliin tässä vaiheessa. 6-9 Joni Viiman pitää vielä kakkospaikkaa hallussa. Viimanin kalussakin saatiin kuntoon tuossa, vaikka pikkusen heitti tuota öljyä tuonne radalle välillä. Joo, sinne nyt yksi auto näköjään jääneenä tähän ruutulipun kohdalle. Ja tässä vaiheessa Huttala on kolmospaikalla, mutta aika pitkä matka on vielä jatkopaikoille. Tietenkin nyt toivotaan, että Viimanin auto kestää, mutta jos käykin jotain, että Viimanin kalusto pettäisi tässä, niin se antaisi Huttalalle mahdollisuuden. Huttala on edelleen nelospaikalla ja Korhonen on maaliin saapuneesta viimeinen, eli tässä vaiheessa näyttää, että hän on viides tässä lähdössä. Ja näin tullaan ruutulipulle. Jante Viitikko nousee tuonne B-finaalin puolelle ja samoin kilpailija 69 ja se on Joni Viiman. C-finaalin kolmas 224 Ari Huhtala ja sitten viides Janne Honkala ja kuudes on sitten